Kello on nyt kohta 6 keskiviikkoiltana. Ja Knytte on tässä mun sylissä. Knytte on just nukahtanut imetyksen jälkeen ihanasti ilman kitinää. Janne on iltavuorossa. Se on töissä 3–9, niin me ollaan nyt tää ilta 2. Ja mitäs me ollaan tänään tehty? Aamulla me käytiin hulluilla päivillä. Mä en tiedä, olis kukaan teistä käynyt Stockmannin hulluilla päivillä, mutta se oli tosiaan erittäin hullua hommaa. Me käytiin Vantaan Jumbossa ja siellä oli aivan mieletön ruuhka. Meidän ei pitänyt ostaa muuta kuin mulle 1 kengät, jotka on oikeasti tosi laadukkaat ja ihanat. Ja mä oon aivan rakastunut niihin, mun pitää blogiinkin laittaa jotain kuvia niistä. Mutta nyt mä en sit tarvii nilkkureita ja talvikenkiä moneen vuoteen, kun mulla on ne ihanat. Mutta niidenkin saaminen oli ihan kiven alla. Ja mut Knytte onneksi nukkui, se oli autokaupalossa ja Janne kantoi sitä ja kaikki meni tosi ihanasti, että meillä ei sen puoleen ollut mitään ongelmaa, mutta siis ne ruuhkat ja ne jonot ja se kuumuus. Ja en kyllä menisi huvikseen shoppailemaan hulluille päiville. Ja mitäs muuta? Ei me ollakaan oikeastaan tehty paljon muuta. Me ollaan oltu vaan täällä kotona ja Knytte on vähän kitissy ja vähän nukkunut ja ei kai siinä paljon sen enempää. Mutta mistäs mä nyt kertoisin, mistä videopostauksessa on tarkoitus jutella. Mä voin ehkä näyttää pikkasen meidän kotia. No joo, ette te nyt paljon näe, kun mä oon tässä edessä. Eikä mä ihan hirveästi kehtaa tätä kotia näyttääkään. Tässä on muun muassa kastemekko lattialla, koska mä valokuvasin sitä tänään siihen ristiäispostaukseen. Niin joo, ehkä on parempi, että en näytä. Ehkä sitten paremmalla ajalla. Joo, ja nyt täällä joku vähän heräilee. Voi ei. Niin, voitko sä hereillä? Niin, hei, sen mä voin kertoa. Se on ihanaa. Knytte on alkanut hymyillä. Tai me ainakin luullaan, että hän osaa nykyään hymyillä. Koska niin, sä vähän nähkit ja öhkit siellä. Niin, mistä mä olin? Niin, ne hymyt. Niin siis aiemmin niitä hymyjä, niitä hymyjä tuli vaan masukipujen yhteydessä, mutta nyt niitä tulee ihan siis silleen vähän niinku vastauksena, että kun hänelle ottaa kontaktia ja hymyilee ja lepertelee ja katsoo silmiin, niin niitä saattaa tulla. Se on aivan ihanaa. Sä oot niin suloinen, kun sä hymyilet, oletko? Käännetään nyt vähän kameraa, että jos te näette, että mulla tosiaan on se vauvakin tässä. Oot siinä. Ihanasti. Et mä nyt ihan itekseen täällä höpöttele. Ja mitäs muuta? Tässä mä istun tietokoneen ääressä ja siinä on pieni käsi. Siinä on pieni käpälä. Haluatko sä taas ruokaa? Sulla on nyt tosi tiheä imu meneillään, kun sä just äsken söit. Niin, tässä tuolissa mä vietän suurimman osan päivistäni ja tää on ihanaa, kun mulla on tää imetystyyny tässä. Ja mulla on koko ajan Knytte sylissä ja lähellä. Joo, ja mä huomaan, että sulla on kauheasti asiaa. Ja nyt sä vähän hamuilet. Taitaa siis olla ruoka-aika. Minäpäs pistän videon tästä pois. Mutta kommentoikaa ihmeessä, jos te tykkäätte tästä, niin mä voin tehdä useamminkin tällaisia höpöttelypostauksia. En mä tiedä, onko tää ihan tyhmää, mutta toivottavasti tykkäsitte. Niin, Knyttekin sieltä vilkuttaa. Sanotaan hei hei, hei hei, siellä vilkkuu käsi.